Mitä parhainta vuoden alkua kaikille rakkaille ihmisille siellä toisella puolella? Videoblogien maailma vuosimalle 2018 alkaa keskustelulla maalivahdista, prosenteista ja joukkueista. Miksi joku maalivahti on hyvä ja miksi joku on huono? Kerrotaan alkuun yksi fakta. NHL:ssä ei ole ainuttakaan huonoa maalivahtia. Ei ensimmäistäkään. Tuohon sarjaan ei huonot maalivahdit, keskinkertaiset maalivahdit pääse. Mennäänpä esimerkkeihin kiinni. Otetaan kolme eri joukkuetta, kolme erilaista tilannetta. Winnipeg Jets tulee menemään tänä vuonna NHL:n pudotuspeleihin. Viime kaudella Paul Maurice'n joukkue ei sinne mennyt. Viime kaudesta suurin syy langetettiin maalivahti Kono Helpakille, jota kuvattiin epäluotettavaksi, epätasaiseksi, eikä pysty kääntämään tiukkoja pelejä. Niin, hän torjui yli 91% torjuntaprosentilla viime kaudella. Tällä kaudella prosentti on 93,5. Viime kaudella hän keräsi 23 voittoa tililleen koko kauden aikana, kun nyt voittoja on tarttunut jo 25. Kas kummaa, Tyler Myers tuli loukkaantumisen jälkeen takaisin. Hän on tiivistänyt puolustusta. Dustin Byfuglien ei enää hamua maaleja. Hän pelaa puolustamisen kautta. Työmoraali Winnipegissä on loistavaa luokkaa viisikoiden sisällä. Mitä on tapahtunut? On tapahtunut se, että Kono Helepakista on hyvä maalivahti. Ei sentään. Kono Helepak oli viime vuonna ihan yhtä lailla hyvä maalivahti. Viisikko hänen edessään ei viime kaudella toiminut. Tällä kaudella se toimii. Se on niin hyvin yksinkertaista. Siinä samalla Winnipeg Jets erikoistilanne pelaaminen, kun lasketaan ylivoima ja alivoima prosentti yhteen, olen sanonut jo vuosia, että kun 100% täyttyy, ollaan hyvän puolella. Viime kaudella erikoistilanne pelaaminen Jetseillä oli 95,7% yhteensä. Tänä vuonna heidän prosenttinsa on, katsotaan, 104,8. Siinä tulee se parannus. 5-5 pelaaminen on kuosissa. Se ei ole kunnossa Pittsburghissa. Matt Murray on 23-vuotias, kaksinkertainen Stanley Cup-voittaja, ja Pittsburgh takeltelee tällä hetkellä. Matt Murraylla on mukamas menossa huono kausi, ja joukkue kärsii siitä. Höpön, löpön. Pittsburgh Penguins on päästänyt toisiksi eniten maaleja omiin 5-5 vastaan, peräti 91. Ainoastaan Arizona Coyotes on päästänyt maaleja enemmän. Erikoistilanne pelaaminen joukkueella on ihan kelvollisella tasolla. Se on yli 104% yhteensä. Kaikki toimii joukkueessa, paitsi 5-5 peli. Mike Sullivan loi joukkueen nopeudella, voitti sillä 2 Stanley Cupia. Nyt muutkin joukkueet ovat nopeita, ja siinä on Pittsburghin akilleen kantapää. Ei Matt Murrayssa, vaan viisikko pelaamisessa. Andrei Vasilevski viime vuonna, Tampa missasi pudotuspelit. Vasilevski oli epäkypsä, ei riittävä voittamaan pelejä. Nyt Vasilevski hallitsee kaikkia tilastoja, mitä NHL-maalivahti tilastoihin tulee. Unohdetaan kuitenkin se seikka, että viime kaudella joukkueen alakerrassa luuti Jason Garrison -8 tehopörssimerkinnällä, kun New Yorkista ulospotkittu Dan Girardi tuli tilalle joulutauholla. Girard tehopörssissä oli muuten +16. Viime kaudella ykkössentteri paikkaa kantoi Jonathan Drouin, kun Steven Stamkos loukkaantui. Drouin, no, ihan kelpo nuori poika, mutta ei samaa kastia Stamkosin kanssa. Stamkos latonut reippaasti yli piste per pelitahdilla ja on siinä samalla toistakymmentä merkintää tehopörssissä plussalla. Yksittäiset asiat viisikon sisällä ratkaisevat. Toki maalivahti voi pelastaa silloin tällöin pelejä, mutta viisikkotason tekeminen on se, joka määrittelee, onko sinun joukkueesi maalivahti hyvä vai huono. Katsokaa Sergei Bobrovskia Kolumbuksessa. Alkukaudesta mies oli vesinatasossa. Sitä on puhuttu jo alkukaudesta lähtien tähän päivään, että Bobrovski ottaa kolmannen vesinansa. Mutta nyt kun Kolumbuksella on loukkaantuneita pelaajia ja joukkue häviää, yhtäkkiä Sergei Bobrovskilla onkin pelissään vaikeuksia. Olisiko sittenkin viisikkotasolla vähän tekemistä tuon maalivahtipelaamisen kanssa? Katsokaa joukkuetta, arvioikaa maalivahteja sen jälkeen ja vetäkää tästä johtopäätöksen, missä menee parhaat maalivahdit ja missä ovat hyvät maalivahdit. Toista, huonoja maalivahteja tässä sarjassa ei ole.